Jep, tultiin roskiksille ja tässä on uudet roskikset. Siellä on noin syvään tonne, noin ei pääse dyykkaa roskiksia enää. Ja tosta kun laittaa ton kiinni, niin nää on lukolliset roskikset. Kattokaa nyt. Joo, tämmöset on tullut nämä uudet roskikset nyt. Tuli tämmöset. Eli Molokin roskikset. Tullut tänne uutuuten. Siinä on. Eli siellä on jo noin paljon lehtiä tuolla. Tänne on tullut, siinä ne on. Kaivettu syvään maahan, syvästi tuohon maahan kiinni. Siinä ne kaikki on, biojäte, tavallinen roski ja lehtiroskis. Siinä ne on sitten. Ei pääse enää dyykkaan roskiksi. Joo. Siinä on uudet roskikset. Mennään katsomaan tänne päin. Tässä näette, niin tässä on vanhat roskikset. Ennen pääsi hienosti roskiksia dyykkaan, mutta ei dyykata sitten enää. Siinä on vanhat roskikset ja nyt on uudet lukolliset. Kaikki hieno kielletään, ei pääse roskiksia dyykkaan. Semmosta. Täällä on vähän luntakin pikkusen on tullut. Jep. Jatketaan täältä harjoituksia, harmittaako ei roskiksia pääse dyykkaan enää. Joo, jatketaan täältä harjoituksia.